Herra resultti, voisitteko mainita ne syyt, jotka johtivat tähän aseenkätkentätoimintaan? Siis, syitä oli useampia. Minun ensimmäinen suunnitelmani lähti puhtaasti sissitoiminta-ajatukselta. Siis silloin, kun vielä ei ollut sota päättynyt, mutta oli ilmeistä, että se ei voi jatkua torjuvan puolustuksen pohjalla. Silloin heräsi luonnollinen ajatus siitä, että meidän on pyrittävä vetäytymisen tapahtuessa sisämaahan päin järjestämään asiat siten, että me voimme saada vihollisen haltuun jäävään maan osaan organisoitua sissitoimintaa. Tämä oli siis ensimmäinen ajatus tälle toiminnalle, mutta niin kuin sanoin, se tapahtui jo sodan aikana. Kyllä. Sen vaikutus ilmeisesti siis minun ajattelussani oli, kun se oli ensimmäinen, niin se pysyi hyvin näkyvästi siellä minun ajattelussani koko ajan. Ja siinä suhteessa esimerkiksi muistan, että meillä oli eroavaisuutta Vesti Nihtilän kanssa, koska Nihtilä sittemmin varsinaista tätä asekätkentä organisaatiota luotaessa, niin hän niin kuin sivuutti tämän ajatuksen, joka sen sijaan minulla kummitteli ajatuksessa jatkuvasti edelleen. Kyllä. Että ne mahdolliset ajatteluristiriidat, mitä hänen ja minun kertomuksissa on ja suunnittelussa on, niin ne varmasti suurella osalla selittyvät juuri tässä. Kyllä. No, voitteko kenties tähän liittyen jotain aikamääriä mainita, milloin teillä tuli niin kuin mieleen tällaisen toiminnan mahdollisuus? Se on taas tuo pointti, että sillä on. Siis, tämä ajatus oli jo esillä heinäkuun loppupäivinä, mutta konkreettisesti se on, olen merkinnyt siitä perusteellisemmin Vesti Nihtilän kanssa keskustelun elokuun toisena päivänä 44. Jaha. Toinen, kolmas ja neljäs, kaikkina näinä kolmina ja viides, kaikkina näinä päivinä minulla on henkilökohtaisessa päiväkirjassani merkintä pitkistä keskusteluista tästä kysymyksestä. Jaha. No kuinka Vesti Nihtilä suhtautui siinä vaiheessa tähän ajatukseen? Oli täysin sen kanssa, että meidän on varauduttava tähän mahdollisuuteen. Kyllä. No onko noin tuollaisia yksityiskohtia mahdollisesti mainittava tässä Neuvostoliiton toiminnassa muita, jotka nimenomaan antoivat ja vahvistivat tätä ajatusta, että niin tällaiseen asekätkennän toimintaan on ryhdyttävä nimenomaan Neuvostoliiton toiminnassa? Eräs myöskin hyvin voimakkaasti siihen vaikuttava tekijä oli se, että vaikka on virallisesti ilmoitettu, että Neuvostoliitto ei ylitä Suomen vanhaa rajaa, niin Kuusamossa he ylittivät. Ja siellä oli huomattavat venäläiset joukot, hän olivat, että muista ulkoa minne saattanut, se on kyllä asiakirjassa todettavissa. Ne olivat hyvin pitkään Kuusamon kirkonkylässä ja vielä siitä länteenpäin. Kyllä. Minä olen kuullut mainittavan, että siellä itärajan takana olisi ollut jopa useita kymmeniä divisioita. Joo, valmiina. Kyllä. Siis keskityksestähän meillä oli tietoja useammassakin vaiheessa, että siis heillä on joukkoja siellä takana. Sitten oli myöskin tämä Rukajärven suunnalla oli yhdessä vaiheessa hyvin kriittinen tilanne. Siellä oli Kiila tulossa, joka tuli siis tämän demarkaattiolinjan, ilmoitetun demarkaattiolinjan eteläpuolelle, siis Rukajärven. Niillähän oli siis etenemisoikeus, jos niin voi sanoa, tämän demarkaattiolinjan pohjoispuolella. Kyllä. No mitenkäs tämä yleismaailmallinen tilanne sitten
Eikö sekin vaikuttanut tähän? Minun täytyy sanoa, että siis minun henkilökohtaiseen ajatteluun se ei vaikuttanut. Minun täytyy sanoa, että meillä oli, minulla ainakin oli siis se käsitys, että sitä piti niin kuin tuota Rooseveltin ja Neuvostoliiton ystävyyssuhdetta niin ilmeisenä. Mutta Churchillissa näki, että siis Englantia luki, Englannissa niin kuin elätti toivoa, että siellä joskus voisi tulla erimielisyyttä Neuvostoliiton kanssa. Mutta tämä Rooseveltin ja Stalinin veljeily, niin se oli ainakin niin kuin minulta vienyt aivan kokonaan uskon pois siihen, että siihen voisi mitään laskea. Kyllä. Minun täytyy sanoa, että koko tämä lännen ja idän välisten suhteiden muuttuminen, niin nimenomaan tuossa vaiheessa ei millään tavalla tuo tulevaisuudessa esille. No entä sitten saksalaisten pelko? Oliko se vaikuttamassa sitten? Saksalaisten pelko oli myöskin. Siis se, että saksalaiset ryhtyisivät voimatoimenpiteisiin meitä vastaan. Se oli eräänä syynä, mutta sekin täytyy sanoa, että minulla oli kyllä siinä suhteessa se käsitys, että sitä varten me emme tämän muotoisiin toimenpiteisiin. Meidän ei tarvitsisi ryhtyä. Siis minun täytyy ehdottomasti sanoa, että nimenomaan niiden kokemusten jälkeen, mitkä mulla oli poikasvirraa, niin oli kyllä niin valtava ylemmyyden tunne saksalaisiin nähden, että kyllä oli se käsitys, että kyllä me aina saksalaisten kanssa meidän maaperällä pärjäisimme. Kyllä. Ja tiesi taas sen, että ei ollut mitään mahdollisuuksia saksalaisilla muualta siirtää voimia tänne. Joo, kyllä. Siihen heillä ei ollut varaa. Ja niillä voimilla, jotka täällä oli, niin meillä oli se tunne, että niiden kanssa tullaan kyllä aina se. Joo. Niin yhtenä oleellisena syynä tähän toimintaan ryhtymiseen oli se, että totesi aivan kaikkialla, liikkuu rintamalla tai kotirintamalla, niin joka puolella puhuttiin vain siitä, että jos tehdään rauha ja jos vihollinen, kun tehdään nyt rauha, niin sehän on selvä asia, että Neuvostoliitto yrittää miehittää meidän. Meidän on sitä varten varautunut. Se oli aivan kerta kaikkiaan niin ilmassa, että tapasi siviili-ihmisen tai sotilaan, niin tästä keskusteltiin kaikki. Minä muistan noin henkilökohtaisesti hyvän ajankuvana juuri sen, että minä näihin aikoihin olin, silloin jo oli asekätkintätoiminta, oli parhaillaan kuumimmillaan menossa. Ja minä olin käymässä, missä se nyt oli täällä tuota jossain Keski-Suomessa, ja tapasin erään lankon, joka oli, hän on pappi, ja oli hakenut toiseen seurakuntaan sinne. Ja kauhean innostuneena kertoi minulle sitä ja suunnitelmiaan siitä, kuinka 2 vuoden päästä en sitten pääsisi sinne ja niin poispäin ja niin poispäin. Ja minä muistan noin henkilökohtaisesti, kuinka tämä oli, panin minun oikein miettiä, että jaha, tapaan minä sentään yhden ihmisen, joka ajattelee tällä tavalla, hän ajattelee 2 vuoden perspektiiviä. Mm. Se oli aivan noin, että se oli siis yllättävää. No. Kaikilla muilla oli vaan noin, että miten pärjätään tämän syksyn, mitä on. Pärjätäänkö ensi kevääseen niin, että ei mitään tapahdu? Kukaan ei. Kaikilla niin kuin ajatus pysähtyi. Ja tämä oli juuri tuota, me keskustelimme tästä siinä vaiheessa moneen kertaan operatiivisella vastuulla juuri. Että meillä on joka tapauksessa vastuu asioista. Kyllä. Jos emme me tee mitään,
niin seurauksena on, että nyt ruvetaan spontaanisti joka puolella. Täällä syntyy kaiken maailman kuppikuntia, jotka rupeaa itsenäisesti suunnittelemaan jotain. Sitten yhtenä kauniina päivänä pamahtaa jossain, tapahtuu jotain semmoista, joka horjuttaa näitä, joka antaa siis sillä tavoin muodollisen aiheen venäläisille tulla palauttamaan järjestystä maahan. Ja siis tällainen näiden spontaanien ryhmien kokoaminen, siis tiedon antaminen, leviäminen siitä, että tätä asiaa hoidetaan puolustusvoimien toimesta. Se oli meidän mielestämme hirveän tärkeää. Hyvin monelle siis selvittäessäni tätä asiaa, niin käytin sitä, että sanoin, että meidän pitää ottaa oppia partisaanisodista ja niistä organisaatioista, jotka ovat vuosikausina toimineet maanalaisina. No. Että siis sanon, että esimerkiksi me näemme, kuinka tavattoman hyvä käytännössä on ollut tuommoinen kommunistien solujärjestelmä. Ja minä olen useassa puhuttelussa käyttänyt tätä, joka sitten on tuonut ilmeisesti sitä kautta, on vuotanut sitten tämän pöytäkirjoihin taas, että siellä nämä solut hyppii, joista sitten yritettiin tehdä kauhean suuri. Kyllä noin asia silloin. Mutta siis oleellista tässä oli siis se, että myöskin se piti varmistaa sillä tavalla, koska ilman muuta tämä oli, tässä tiedettiin tähän sisälle suuret riskit, niin lähdettiin siitä, että siis me emme päämajassa saaneet tietää, me emme pyytäneet ollenkaan, he eivät saaneet ilmoittaa meille, ketä kuului heidän alueelliseen johtajineensa. Vaan me tiesimme ainoastaan tämän toisen yleisöntauksen. Ja hän oli se kontaktimies ylöspäin. Hän ei vastaavasti saanut ilmoittaa muuta kuin yhdelle miehelle. Ja se oli se hänen operatiivinen apulaisensa, jolle hän sai ilmoittaa varalta, että jos hän häviää jonnekin, niin keneen on sitten otettava yhteys ja antaa yhden nimen. Vastaavasti taas, kun he loivat pitäjäorganisaatiot, niin pitäjäorganisaatiossa ei saatu tietää mitään, että päämajassa on kautta. Vaan piti tietää lähinnä seuraava porras. Se oli salaamisen kannalta tietysti tärkeää, että näin meneteltiin. Kyllä. Ne oli pääasiana. Kyllä, ja nimenomaan oli koko ajan se, että niissä olosuhteissa täytyy lähteä siitä, että vastapuoli työskentelee myös. Kyllä. Että siis asekätkentä jutun yhteydessä tutkittiin ja oli pidätettynä joukko näitä RP4. Niin. Mutta tosiasia on se, että asiallisesti sillä ei ollut mitään tekemistä asekätkentä. Se oli täysin paralleeli juttu, joka oli lähtenyt tiedusteluosastolta omia aikojaan liikkeelle. Niin. Ne eivät puhuneet aluksi mitään meille, ja me emme puhuneet heille. Niin. Joo. Sitten oli semmoista pientä noin niin kuin tunnustelua, ja ruvettiin huomaamaan, että täällä nyt oli Paasonen ja Hallamaa, ja Nihtilä puhuvat, Hallamaa puhu kerran minulle vallan kauheasti näitä suunnitelmistaan, ja minä olin hyvin varovainen ja meillä oli aika pitkälle suunniteltu asiat, mutta minä en puhunut Hallamalle mitään siitä ja kerroin vaan Nihtilälle, että joo, Hallamaa puhu tämmöistä ja tämmöistä, joo, kun sen tietää, niin se on, et kai puhunut meidän asioista mitään, en mitään. No. Se on
Se on se, että tuota... Se on ilmeisesti aina sillä tavalla, että niin kuin kun ihminen on tiedustelun palveluksessa, niin koskaan ei... Se on ainakin minun henkilökohtainen kehitys, niin noin operatiivisen osaston kannalta. Että jokaisen tiedustelun suhteen pitää olla valmiin. Koska ei tiedä lopun lopuksi ketään ne palveluksessa. Kyllä. Varsinkin tällaisessa vaiheessa, kun silloin on. Niin sitä sai olla niin sanomattoman varovainen. Ja en tänäkään päivänä oikein tiedä, että kenen laskuun ne on toimineet, missäkin.